Hassit, ollaan taas tää saman ahteen päällä. Toinen testipäivä tai ilta. Vähän hukkaporttia rukkailtu ja ennakoita säärelty ja toinen painokuorma päällä ja vähän pientä koittuu, että kuinka se sitten herää tähän ahteeseen. Ihan kivasti se näytti kiskova. Se oli ilmeisesti ahtoputki morjestanut jo heti kättelyssä, että katsoo nyt tarkoituksena olisi vähän suorittaa vertailevaa tutkimusta, että vaihdetaan tuo kärry tuon mukavan Fiatin perään, niin saadaan hiukan semmoista persedynoilua tähän iltaan. No niin, otetaan vielä uusinta veto siinä hiukan varikolla, pieni hienosäätö ahtoputkeen vie ja katsotaan tulisiko se yhtään ilohemmin. Kuorma on siis tosiaan sama, että tänään nyt kiskotaan vaan samaa kärryä edes takaisin. Siinä on tosiaan 70 velsa ja kaivurilla lapattu sinne tuommoista ruokamultoa. Vaikea sanoa mitä siinä massaa voisi olla, mutta kyllä siinä vähintään täytyisi se 5-6 tonnia olla, vaikka kuinka varovasti laskee. Komia sateenkaari tossa muut on niinku, kun kattelee, tosta sen niinku pitäisi lähteä ja tonne se sitten niinku loppuu.
Tiettäis oikein kumpaan päähän lähtis kattoon sitä aarretta. No niin, ja sieltä saatiin jo sitten kärry vaihdettua ja tosiaan laitettiin kärry ton mukavan Fiatin perään. Siinä on oikein Italian lahja Suomen maataloudelle. 880 DT5 5-pyttynä. Täynnä räjähtävää italialaista voimaa. Saadaan vähän vertailutulosta, että millainen se sama kärry sitten liikkuu tommosen suurmaataloustraktorin perässä.